Eduskunta aloitti torstai-iltana suuren alkoholikeskustelun, jonka aikana edustajat tekivät omia esityksiään muun muassa siitä, kuinka vahvoja juomia kaupoissa saa myydä. Pohjalla oli eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunnan torstai-aamuna antama mietintö. Sen mukaan nykyinen käytäntö alkoholijuomien vähittäismyynnissä saa jatkua. Valiokunnan enemmistö ei hyväksynyt hallituksen esitystä, että kauppoihin pääsisivät nykyistä vahvemmat juomat aina 5,5%:iin asti. Valiokunnan vakuuttivat asiantuntijoiden varoitukset siitä, että prosenttirajan nostaminen aiheuttaisi alkoholin kulutuksen kasvua ja vakavia terveyshaittoja sekä järjestyshäiriöitä, valiokunnan. Mietinnön esitellyt varapuheenjohtaja Hanna-Kaisa Heikkinen https://www.hs.fi hakuhaulla query Hanna-Kaisa Heikkinen Kesk listasi ensin kaikki huonot puolet, jotka alkoholin kulutuksen kasvuun liittyvät. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy, prosenttirajan nosto vaikuttaisi merkittävästi alkoholin saatavuuteen ja kulutukseen. Panimotuotteiden vahvuus vaikuttaa haittojen määrään, Heikkinen sanoi. Heikkisen mukaan elinkeinojen tukeminen ei saa olla syy siihen, että haittojen annetaan kasvaa. Lopullinen prosenttiraja ratkeaa perjantaisessa äänestyksessä. Valiokunnassa selvä enemmistö oli sitä mieltä, että prosenttirajaa ei ole syytä korottaa nykyisestä 4,7%. Torstaina kävi ilmi, että kokoomuksen ryhmä on tehnyt ryhmäpäätöksen äänestää hallituksen esityksen mukaisesti 5,5% mukaan, vaikka hallituspuolueiden kesällä tehdyn sopimuksen mukaan edustajilla olisi vapaat kädet äänestää omantunnon mukaan. Kokoomuksen Jukka Kopra https://www.hs.fi hakuhaulla QR Jukka Kopra sanoi pilkku, että sopimuksen tulkinta on ollut koko ajan sama. Näinhän me ollaan sovittu, hän sanoi. Pekka Puskan https://www.hs.fi hakuhaulla query Pekka Puskan Kesk mukaan vahvat faktat puhuivat sen puolesta, ettei prosenttirajaa pidä muuttaa. Puskan mukaan olisi turha haaveilla säästöistä sosiaali- ja terveydenhuollossa, jos alkoholihaittoja toisella kädellä lisättäisiin. Puskan mukaan työurat lyhenisivät ja työn tuottavuus laskisi, jos alkoholin kulutus kasvaisi. Hän syytti Panimoliittoa ja kansainvälisiä panimoita valtavasta lobbauksesta. Anneli Kiljunen https://www.hs.fi hakuhaulla query Anneli Kiljunen SAD esitteli SDPn, Vasemmistoliiton, Vihreiden ja RKPn yhteisen vastalauseen, jossa hän sanoi puolueiden kannattavan prosenttirajan säilyttämistä 4,7. Hän myös ilmoitti vastustavansa limuviinojen pääsyä kauppoihin. Sosiaali- ja terveysvaliokunta oli esittänyt hallituksen tavoin, että niin sanotut limuviinat eli alkoholisekoitteet pääsevät ruokakauppoihin, mutta enintään 4,7%:ina. Valiokunta yhtyi moniin hallituksen esityksiin anniskeluun liittyvän sääntelyn keventämisestä. Heikkisen mukaan tämä tukee yrittäjyyttä, mutta lupajärjestelmän muutosten vaikutusta pitää seurata. Esimerkiksi alkoholin anniskelua saa jatkaa 4:ään asti aamulla jatkoaikailmoituksen turvin ja anniskelu sallitaan myös ulkotiloissa. Nykyisen lain mukaan anniskelu päättyy 1.30 tiettyjä poikkeuksia lukuun ottamatta. Alkoholijuomien vähittäismyynti on sallittu kello 9–21. Alkot saavat myös olla auki arkisin ilta 9:ään, lauantaisin 6:een. Lait on tarkoitus saada voimaan mahdollisimman pian, alkoholin etämyyntiä koskeva riita https://www.hs.fi politiikkaart 20000054886511. Jäi ratkaisematta. Valiokunnan enemmistö ei halunnut lain pykäliin selvää etämyynnin kieltoa. Valiokunta ei pystynyt selkeyttämään nykyisen alkoholilain tulkinnanvaraisuutta, vaan siirsi tehtävän hallitukselle. Sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja Tuula Haatainen https://www.hs.fi hakuhaulla query Tuula Haatainen SAD syytti huonosta lopputuloksesta kiirettä. Minusta olisi ollut syytä ottaa riittävä aika lain käsittelyyn niin, että etämyynti olisi nyt pystytty selvittämään, koska tällä ei ole kiire, Haatainen sanoi. Nyt lakipaketti menee näin, että tähän jää epäselvä tilanne.
Kiire ajaa yli huolellisen lainsäädäntötyön, Anneli Kiljunen sanoi täysistunnossa, että etämyynti on kiellettävä pykälissä. Päivi Räsänen https://www.hs.fi/QR-Päivi-Räsänen/ ihmetteli, minne katosi hallituksen esityksen luonnoksessa vielä ollut ehdoton etämyyntikielto. Kenen toimesta se poistettiin, hän kysyi. Räsänen ilmoitti esittävänsä kaupoissa myytävien juomien prosenttirajan laskemista 3,5. Haataisen mukaan etämyyntiasiaan olisi pitänyt perehtyä rauhassa, jolloin myös Alkon monopoliasema olisi saatu ratkaistua. Valiokunnan enemmistö pelkäsi, että etämyynnin salliminen murtaa Alkon monopoliasemaa. Moni edustaja ihmettelikin, miksi laista päättämisellä on kauhea kiire. Edustajille jäi vain muutama tunti perehtyä mietintään. Räsäsen ehdotuksesta eduskunta äänesti välillä asian pöydällepanosta, käsittelyä kuitenkin päätettiin jatkaa. We'll be right back.